Itse asiassa tulin vain katsomaan, oletteko te sananne mittainen. Tuo tavaton muut voi vielä koitua tuhoksenne, herra Fogg. Phileas Foggilla on työ kiertää. Minä olen paska. Ja Tiko! Tämä. Prinsessa kakkaudessa kestää. Jakso 1870. Toinen päivä lokakuuta 1802. Tänään alkaa tarinamme sankarin seikkailu. Tänään alkaa tarinamme sankarin seikkailu. Onpa mahtava juttu. Phileas Fogg on satanisti. Niin, Ralph. Onpa mahtava juttu. Kustaa. Herra Fogg, elä. Minä tahdon kuolla. Kuolla. Mighty. Verratkaapa tätä piirrosta lehdessä olevaan valokuvaan. Sama mies. Verratkaapa tätä piirrosta lehdessä olevaan valokuvaan. Sama mies. Verratkaapa. Hän asuu hienossa talossa ja pelaa päivät pitkät taas club-biljardia. Siis epäilyttävä henkilö. Verratkaapa tätä piirrosta lehdessä. Kukapa olisi odottanut näin suurta innostusta? Kauheasti kaasua. Mahtuisiko osastoonne vielä yksi henkilö? En kai häiritse. Ei sen väliä. Vähennä sen sitten palkastasi. Ota neiti laukkua pääsee istumaan. Ai niin. Oi miten kultainen te olette. Minua pelotti niin kamalasti, että pyysin junailijalta Sisään astui kaksi kauhean näköistä junailijalta. Kauheata! En kestä tätä! Hyvä koskaa.